No, biotalouden ajurit, koko tämän muutoksen ajuri, niin se on pääasiassa niukkuus. Se, että tulee niukkuutta luonnonvaroista ja sitten toisaalta niin kuin energiasta. Ja sen on yksi ajuri, toinen ajuri on semmoinen, että mikä tavallaan että energian ja tämän kasvun, niin nämä pitää jollain lailla saada erotettua toisistaan. Ja se on se suuri muutos siihen, että mitä talous kasvu yleensä ja miten talous tulee kehittymään. Ja sitten tavallaan kolmantena on kyllä ehdottomasti ihmisten asenteet. Nämä on ehkä ne kolme suurinta ajuria, jotka tulee muuttamaan taloutta. Se on näiden yhdistelmä, mutta mä itse olen paljon yritysten kanssa tekemisissä. Yrityksiä eniten ajaa talous. Eli se tulee sieltä luonnonvarojen niukkuudesta, hintojen noususta, tulee pulaa erilaisista raaka-aineista ja sitä kautta se tulee vaikuttamaan eniten siihen yritystoimintaan. Sitten jos toimitaan tietysti siellä lähellä kuluttajarajapintaa, niin siellä kuluttajien valinnat tulee vaikuttamaan, mutta se on ehkä vähän hitaampi tie. Tämä yritysten keskinäinen toiminta ja yritysten sisäinen toiminta, niin se on se, mikä nopeiten tulee.